Ok, kisataan meidän mökkisafkoista, eli kumpi voittaa kivisakset paperissa, saa päättää sen kategorian tuotteen. Ekon energiajuomat. Kivisakset paperi. Kivisakset paperi. Mä saan päättää. Okei, mä haluaisin tästä jotain uutta, niin otetaan vaikka tämmöset Ocean kivikuopat. Oisko sit karkeista? Joo, tän mä tuun voittaa. Bet. Oot sä valmiina? Joo. Kivisakset paperi. Ei voi olla. Okei, mennään. Otetaan tällainen mega iso SM-miksi, niin sit ainakin riittää koko viikonlopuksi. Jos ei, niin jää yli. Ihan valid valinta. Seuraavana sipsi. Kivisakset paperi. Yes. Heti ekana osu silmään butter garlic sipsit. Okei, kuulostaa kyllä hyvältä, sopii. Olisiko sitten makkara? Makkara. Kivisakset paperi. Yes, vihdoin. Mä nyt en pidä ehkä itteni minä makkara tietää enää, mutta sopii ehkä noihin sipseihin, niin otetaan tämmönen paahdettu valkosipulin makkara. Kuulostaa aika hyvältä, mutta olisiko sitten leipä? Kivisakset paperi. Okei, super. Yes. Hei, tässä on maistiaisia, tällainen cashew carpolo ciabatta. Tällä mennään. Okei, kuule. kyllä toi mulle sopii. Ai että! Okei, kommentoi, jos meidän mökkisafkoista puuttuu jotain ja tussakin hakea sun nimet Lohjan sittarista. Moi moi!